Koe maailman parasta balettia. Olavinlinnassa 11. elokuuta. Tervetuloa kauppakeskus Prismaan. Uudistetulta palvelutiskiltä saat aina tuoreet kalat ja salaatit. Lisäksi voit valita oman grillimme valmistamat kana- ja lihatuotteet. Laadukkaat tuotteet ja asiantuntevan palvelun löydät Sokoksesta, keskeltä kaupunkia. Yksi pysähdys, kaikki palvelut. ABC Savonlinna. Tervetuloa kesämagasiiniin. Minä olen Aino Aktee. Saimaa ja sitä ympäröivä luonnon ihanuus sykähdittivät minua jo vuonna 1912, kun järjestiin Olavinlinnaan ensimmäiset oopperajuhlat. Rakkaat ystävät, viihtykää kauniilla Saimaan seudulla, joka tänäkin kesänä hemmoittelee kulttuurin ja matkailun ystäviä suuremmoisilla elämyksillä. Säveltäjä Kimmo Hakola, tervetuloa Itä-Savon haastatteluun. Kiitos. Sinä olet tehnyt valtavan työn uuden oopperan La Fenicen parissa. Minkälainen ooppera on La Fenice? No, toivon mukaan hauska, mutta myös paljon ihan vakavaakin aihetta tarjoavaa, niin että voi miettiä jopa tämmöisiä elämän peruskysymyksiä, mutta toki pääpaino nyt on tässä La Fenicen tulipalossa ja siihen liittyvissä tapahtumissa ja niiden selvittelyssä. Eli kirjailija Juha-Pekka Hotinen on ottanut tämän tositapahtuman lähtökohdakseen, mutta sitten kaikki muu on siinä ympärillä sepitettä, että näin ei kannata ihan vakavasti totuudenmukaisesti ottaa ihan kaikkea, mitä siellä on, mutta tarkoitus on tarjota hauskaa, välillä myös hauskaa oopperaa. Toki siinä on rakkautta, mikä kuuluu oopperaan, ja sitten traagisia, vakavia äänenpainoja myös. Minkälainen on La Fenicen musiikki? Pääosassahan nyt on myös oopperatalo. No, mä oon sanonut niin, että tämä ooppera sisältää hyvin paljon aineksia siitä, mitä tämä päähenkilö, eli oopperatalo, on kokenut tai ilmaisen käyttänyt ilmaisua syönyt aikoinaan. Toki siis ikään kuin tämän oopperatalon äidinkieli olisi se oopperakirjallisuus, länsimäinen oopperakirjallisuus, joka kuuluu tämmöisen maineikkaan oopperatalon ohjelmistoon. Ihan näin sanasanasta totta se ei ole. Toki, mä käytän siinä hyvin paljon tämmöisiä intertekstuaalisia musiikkihistoriaan liittyviä alluusioita, joitakin sitaatteja, viittauksia eri oopperoihin, viittauksia eri aarioihin, vaikka ne päällisin puolin tuntuu tutulta, ei ne välttämättä ole totta. Tämä on kaikki vähän tämmöistä, miten nyt sanoisin, unen ja valveen välitilassa olevaa musiikillista ilottelua. Kuitenkin tarkoitus on ollut luoda siitä myös musiikillisesti niin kuin yhtenäinen teos, joka vaan niin kuin elää ja rynsyilee eri tavalla ympäristöön. Välillä tuntuu siltä, että jos ei asia muuten mene perille, niin pitää ottaa 1800-luvun kielioppi käyttöön ja sitten taas välillä viedään, kerrotaan asioita arkikielisemmin. Tämä on tämmöistä moninaisuutta, mitä elämä ihan oikeastikin on. No, kuulija voi kuvitella kuulevansa välillä vähän Vivaldia, Mozartia, Puccinia, Donizettia, Verdiä, ketä kaikkea? No sieltä voi jokainen bongata sitten ihan mielensä mukaan niitä
paljon siellä näitä viittauksia toki on. Ja koko länsimaisen musiikin historia, kielioppihan on tavallaan kasvanut aina siitä edeltävästä musiikillisesta kielestä. Eli eihän tästä tämän päivän kielestä ilmaisumaailmasta ole pitkä matka Vivaldin ilmaisumaailmaan. Se tuntuu vaan niin ehkä pitkältä sitten näin musiikin ammattilaisesta, välttämättä tämä, siis meillä on kokemushistoriassa kuitenkin siis esimerkiksi musiikkia käytetään 1900-luvun taidemuoto on elokuva, ja musiikki on käytetty elokuvassa hyvin estotta hypellen kaiken maailman tyylikausista. Me ei huomata vaan, että Hitchcockin elokuvien taustalla on mitä moderneinta musiikkia. Jos yhtäkkiä pysähtyy kuuntelemaan Hitchcockin lintujen tai muiden elokuvien traagisia pelottavia kohtauksia, niin sehän on aika hurjaa musiikkia. Yhtä lailla tunnelma voi vaihtua vaikka minkälaiseen musiikkiin. Ja tätä tämmöistä vapautta mä haluan. Opera on oikeastaan se taidemuoto, joka on kombinaatio kaikesta visuaalisuuden historiasta. Tekstikin toimii ihan eri tavalla kuin teatterissa tai elokuvassa, tai dialogikin vaatii monenlaisia uusia tapoja. Kaikkea ei tarvitse siis sanoa ääneen. Musiikille voi jättää tilaa, voi niin kuin valita sen, mitä haluaa kertoa ääneen, mikä on tarinankuljetuksen kannalta tärkeää. Tässä operassa on paljon sellaisia pätkiä, joissa musiikki vie juonta eteenpäin, jossa ei... Ja ihan puhtaasti, niin ihan orkesteri. Niin. Orkesterilla on paljon omia sooloja. Ja orkesteri on melkoisen suuri ja laaja. On täys symfoniaorkesteri. Lyöjiä on melkoinen 3 rivi. Siis 3 plus timpani 4. Joo. Käytät kaikkia ulottuvuuksia, paljon hyvin matalia ja myös hyvin korkeita ääniä. Joo, ja sitten tässä Savonlinnassahan siinä on tietenkin se jännä puoli, että luonnon äänet tulee siihen vielä mukaan. Niin kuin tänään tässä tilanteessa oli vähän sateenropinaa ja linnut laulaa kauniina kesäiltana kovastikin. Ja se kaikki kuuluu tähän operaan, se on sinne laskettu mukaan. Millä mielin tätä operaa tulisi tulla katsomaan? Rennosti, siis mitä nyt sanoisi sillä tavalla, ei tietenkin operan tulo operaan voi ehkä sisältyä semmoista niinku turhaa henkistäkin pönäkkyyttä tai tämmöistä juhlavuutta ja kaikkea. Tässä voi tulla vähän niin kuin popcorni mielellä vähän ei tätä tarvitse ottaa niin perinteisellä arvovarauksella varustettuna, että avoimin mielin ja itse ainakin suhtaudun tähän työhön. Nyt kun olen kuullut sitä jo jonkun verran, niin mulla on hyvin rento ja semmoinen välitön olotila sitä kuunnellessa. Ja saako katsoja nauraa, jos naurattaa? Minä annan luvan nauraa, joo. Kyllä saa nauraa. Ihan siinä kohdassa, missä naurattaa. Säveltäjä Kimmo Hakola, kiitoksia haastattelusta. Kiitos.